Huomenta tälleen aikaisin videon mukaan lähdettiin sitten Viroon päin laivalla ja väsyneitä tyttöjä tässä näköjään on. Ja sitten oltiin menossa laivalle noin ja saatiin kortti, mentiin vähän tirsailemaan. Me ollaan päästy nyt toisen maan yli ja Latvia ja nyt me ollaan Super-Alkossa. Mentiin just rajan yli. 30 sekkaa Latvian puolella. Super-Alko. Meikä siis nukkuu koko matkan Virosta Latviaan, niin tässä sitten Latvialla otetaan vähän herkkuja. Tästä mä pääsen kokemaan todella hyvää hierontaa. Okei, bumpy ride, vittu! What the hell? Ja sitten oli Liettuan aika ja sieltä mä lähdin ajamaan sitten Puolaan. Ajoin todella isosta liikenneympyrässä, ei ollut todellakaan kivaa, mutta päästiin aika lailla perille. Alettiin etsimään paikkaa, missä nukutaan ja löydettiin sitten aamulla itsemme lomaparatiisista. Tässähän oli rakkauspariskunta. Yöllä siis kun me saavuttiin tänne, niin mä olin ihan varma, että nyt meidät ryöstetään. Tai ainakin Mariella ryöstetään, koska mähän olin siinä ihan turhake. Tässähän on se auto ja tässä on meidän ihana ranta. Vaikka me ei hirveän pitkään täällä sitten ehditty olla, kun piti jatkaa matkaa. Tässä meikä tekee vähän 5 tähden aamupalaa, koska kuuluuhan sen naisen tehtävään seisoa siinä hellan edessä. Ja tässä sitten nautin, kun voin tehdä näin hyvissä maisemissa ruokaa. Ja tein kyllä matka-aikana ihan hemmetisti ruokaa. Ja pakkohan sitä omaa pärstääkin kuvata välillä maisemien lisäksi. Mariella meni nyt mäkkäriin, mulla oli ruokaa tää. Niin mä otin tän mukaan. Ja sitten mä ostin eilen tämmösen kanasalaatin, minkä mä en jaksanut sen loppuun. Sitten mulla on nää tortillalätyt. Niin mä ajattelin, että mä laitan vähän chiliä sit nää ja sitten nää tortillalättyyn. Ja vähän salattia, koska mä otin Heisestä eilen salaatin. Koska mä oon fiksu. Näin. Ja sit mä tein niistä tortilla. Sitten matka jatkuu ja tässä mä vähän ärsytän parasta kaveria. Ja sitten mä totta kai joudun sitten taakse autoon.